No sano nyt jotain. Kutsu mulle. Joo. No menee lukkoon, kun sä aina huuat tolleen. Jätkä näyttää, onko sulle kukaan sanonut, että kun sä laitat tommoset huumelasit päähän, niin sä näytät ihan OG Ullamajalta? On sanonut. Joo. Sinä. Jäskö. Joo. I just picked me up a couple grams, I'm about to ride out. Hit her with a message, tryna take it to my hideout. Couple haters mad, I can't wait until they find out. I play my position unavailable, she mine now. I've been doing music while you upset. Spitting to the grave, bitch, I ain't done yet. Miten Senja? Peukkua. All Gucci. Joo. Pekka? Hyvin täällä menee. Kyllä kun kun kyyti on pehmeetä ja... Henkan ajotaidot vähän jännittää. Aivan siis... Nytkin kun tullaan risteykseen, niin kyllä vähän ahdistaa. Joo. Mutta niin... Yllättävän helppo täällä on kyllä ajaa. Vaikka itse en siis aja, mutta niin... mutta kun sitä sivusta seuraa, niin olisi helppo ajaa, jos ajaisi. Lähdettiin ostelemaan. Katellaan, kun menee hienoja pikappeja ohitteen ja isoja tappajarekkoja. Aika kiva. Ei ole nähty vieläkään yhtään alligaattoria. Eli käydään tuolla Kissinmiin Night Clearance Storessa. Ja sitten vähän jotain muita kauppoja siihen. Noita halpakauppoja läpi. Semmoinen minishoppailureissu. Kun lähdetään 2 autolla ennalta sovittuun paikkaan, hoidan niin, että siinä molemmissa autoissa on ainakin yksi sellainen, jolla on liittymä kunnossa täällä. Meillä ei mitään hajua. Meillä on toinen auto nyt hukassa, ei yhtään tiedetä missä ne on. One eternity later. Ensimmäinen kierros tuolla Night Clearance Storessa on käyty suorittaa ja hyvin maltillisesti kolmet kengät ja sukkia ja 1 huppari. Ajattelisin, että tämä on ihan oikeasti aika maltillinen startti. Mennään nyt sitten tonne Burlingtoniin seuraavaksi. Katteleen halpoja. Pitäisi sitä teepaita-osastoa kyllä ja kaikkea tommoista pärjää. Sitten paitsi mä tarvin deodorantin. Mä oon käyttänyt Noora jotain ihme Niveaa. Much later. Elämäni ensimmäinen Walmart-kokemus on takana. Ei ollut kivuton, ei missään nimessä ollut kivuton, se on pakko sanoa. Oli hauska. Nyt käytiin tällä vaan niin kuin nopeasti hakemassa ruokaa ja tuommoista tonne kämpille. Oltiin 1,5 tuntia. Ja 1,5 tuntia ja $500. $500. Mutta se on ihan ok, onhan meitä 12 ihmistäkin ja ei ne seltserit ilmaisia ole. Mutta onhan toi valtava kauppa, ei sitä tajua ennen kuin siellä on. Tän on varmaan joka ikinen muukin turisti sanonut ja niin sanon minäkin. On valtava. Nyt mennään mökille. Mennään linnaan. Päämajaan takaisin ja siellä on varmaan jo muut altaalla plutimassa tai tekemässä jotain tosi kivaa. Good morning, my neighbors! Hey, fuck you! Yes! Yes! Fuck you too! Mentiin eilen 10 nukkuu. Ja meikäläinen aukas silmät puoli 4. Ei kun 4:30. Ei oikein riittänyt, mutta kyllä mä sitten nukuin vielä vähän aikaa. Tai pötkötteli. Nyt on kello... Mitä kello on? 10:10 ja startattiin ja lähdetään kattoon niitä testipelejä sinne NXL:n saitille. Siellä testataan sitä uutta pelimuotoa. Tai pelisääntöä. Mikä se nyt on? Onko se pelimuoto? Niin. Mielenkiinnolla odotan sitä. Sitten haetaan ID-kortit ja
Meikäläinen vie torrakon tonne huoltomiehelle. Katsotaan vähän, siinä on vähän ensimmäisen pallon ongelma. Ja. I know why they ain't know me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guac. I hit the jackpot, and you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they ain't know me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. Hold the wrist, I had to get the bag. Ice on my wrist, diamonds move a lag. Never switching position, that's where money be in my bag. Gotta thank God for all the shit that I got, I never had. Now that I'm in it, I got a ball. Roll to the wrist, and downs I froze. She wanna fuck, dominoes. Taking it down, dominoes. Then kick it out, adios. Stacking the bread, lock the door. Hold the wrist though. Don't know where the switch though. Got my pants up. Think I need a brain stroke, we keep it lit. I can't let these niggas miss us. Talking crazy, think you might get stitched up. I know why they ain't know me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guac. I hit the jackpot, and you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they ain't know me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. Hold up, weed in the whip got rolled up, 32 G's in the ziplock. Hold up, now I'm talking shit. Saw me walk to the whip, every night get lit. Me and Uno for the hit. Driven to deep left field and gone. Bada boom, bada bing, bout cash, bout bling. Go ahead, make it ring, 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 ring. Told the thought he bring a ding, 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 ding. Whole squad need chains and rings, loud smoke, some Asian things. Yeah, rip it open and I run in the Nemus, copping on it even if I don't need it. Bands on me left the cashier speeches, thank God, thank keen. The real friends, you don't know the meaning. Get on the bag, go do the math, split it up until it's even. I spaz on the beat for no reason, tripping out, walking on water like Jesus. Let them know it's no season. Apsu, no, mitä mieltä sä oot tästä uudesta systeemistä? En mä oikein ymmärrä tätä, mutta ei se nyt ole mitenkään uutta. Tylsän näköistä niin kuin muutenkin Pro Paintball. Mutta eikö tässä nyt, jos nyt on oikein ymmärtänyt, niin Snakein 50 on molemmin puoli summeri. Näin, tässä on. Ja sitten sä saat X määrän pisteitä, jos sä käyt painamassa sitä. Paljon? 3. Eli se on ihan field goal juttu. Joo. Se voi olla ihan toimivakin juttu. Voi olla, mutta tosiaan näin 10 minuutin perusteella niin en nyt kauheasti pitää uutta tässä sinänsä näin. Ei tässä mitään puskemista tullut niin kuin Snakella, joten se enempää kuin muutenkaan, mutta en tiedä tekeekö tää Leiska nyt sitten semmoisen, että kumminkin tuosta Maijalta pystyy pitämään aika hyvin tuohon Snakeen. Se tietenkin voi vähän stopata. Eikä tässä, jos ajatellaan, että nämä on testipelejä, ei pelata mistään, niin yllättävän vähän tässä niin kuin mitään riskiottoa. Niin, kyllä. Et melko rauhallista ja ehkä vähän tylsää peliä. Mutta voihan siinä tosiaan olla se, että kun ei pelata nyt mistään, turnaus alkaa oikeasti vasta niinku huomenna. Niin ei näytetä. Niin, eikä myöskään haluta ottaa niinku turhaa riskiä loukkaantumisen osalta. Et myös voi olla semmoinen tästä taustalla, mutta aika rauhallista ollut tosiaan pelata. Mutta mielenkiintoista. Katsotaan miten tää menee. Kiss and me. World Cup kuittaa. Ollaan tässä nyt odoteltu muutama tunti mun mutkaa sieltä huollosta. Ja se ei valmistu. Ja mä kävin äsken kysymässä sitä, että kun meidän pitäisi lähteä meneen, että mitä me tehdään. Niin ne oli siellä hyvin ystävällisiä ja sanoi, että ne pitää sitä yön yli. Ei ole mitään ongelmaa. Ja ei maksa mitään se säilyttäminen. Siitä päättelin, että aivan palasina se mutka siellä. Todennäköisesti. Mutta ei se haittaa. Huomenna Hapsu lupas hakea sen. Sitten ollaan viisaampia. Mutta hyvä palvelu on ollut kyllä, en moiti kyllä heitä yhtään. Että he on ollut kyllä asiallisia. Ja joka kerta kun mä oon töröttänyt siinä
tiskillä odottanut sitä mutkaa ja kysynyt, että missä se on, niin joka kerta se on avuliaasti kyllä käynyt sitä katsomassa siellä. Ei ole valmis ollut vielä. No niin, torstai-päivä. Mä oonkin tässä justiinsa päivän lenkillä tässä. Näillä kulmilla kävin justiinsa. Ajattelin, että on hyvä ottaa vähän videoa. No ei vaan. Ollaan oltu altaassa koko aamu. 7 pintaa heräiltiin ja aloitettiin päivä. Nyt on kello 11 ja starttaamme matkan kohti Tampaa. Me mennään Florida Aquariumiin ja sitten sen jälkeen Tampa Bay Lightningin ja Chicago Blackhawksin matsiin. Hello! Me tultiin Tampaan tänään. Nyt onko torstai? On. Ja ajeltiin semmonen reipas tunnin matka tuolla. Ihan ei ollut onneksi ruuhkaa eikä muita ongelmia. Päästiin hyvin tulemaan ja tää vissiin vähän nopeuttaa tätä. Mutta ollaan Florida Aquariumissa ja nyt mennään Wetlands of Florida on tämä, mistä aloitetaan. Henri katsoo kaloja. Pitkänokkakari, tän näköinen. Ja sitten on Floridan kari, tän näköinen. Ja allikaattorikari. Onko siellä sankari? Se sankari on tossa ylhäällä. Ei saa. No mix of words or music or memories can touch that sense of knowing that you were there and alive. In that corner of time in the world. Whatever it meant. I grew up under money grippers who learned lessons from the funny strippers. The kind that set you up in furry slippers. Every night we guzzle liquor. After meeting at the ball course, trying to get this money, we got all sorts of ways, never fall short. We was focused on a play that had us smoking for at least a couple days. Holding, ride around the city with my brothers. Faded watching DDP hit diamond cutters. Later, only book in my book bag was rhyme books. Selling shit, only the plan until the rhymes cooked or took off, but they never did. The village kids had high hopes. I'm with the villages, influenced by the way the old heads did their own thing. Got me in an unknown town with fear and loathing. Watching old reruns of Batman in the Badlands. Thinking about comparisons, Clayface and Sandman. Round my way, come around my way. This was round my way. I reminisce on good times, get high all day. Really had to grind, had to round my way. Round my way, come around my way. This was round my way. I reminisce on hard times, get high all day. Really had to grind, had to round my way. We used to share one blunt with 9 friends. Was all for the sharing and then came more ends. 9 turned to 7, 7 turned to 4 quick. Looking back, I wish for the evils I was more equipped. Alone now, villain in my hometown. And rather that I seen plenty heroes get mowed down. Missed the days carefree, meeting at the plaza. Came home, smelling like weed, mom saying the asthma. Mitä sä meinaat tehdä? Tämä on todella jännittävää. Saatan kuolla. Have you touched them before? No. So, you've eaten a gummy worm. Sorry? A gummy worm. Like Yeah. the candy, that's what they feel like. Just wait. So anywhere on top, you can feel with 2 fingers. It feels the exact same way. They will not sting you or hurt you. Että sä kosket. Here. I'll hold the little one, and then you can touch to see it's not gonna hurt you. What's this? Joo, just niinku. Koita uudestaan. Can I touch the big one? Yeah. There's even a bigger one on that side if you want to feel. Sellainen smoothie. Joo, siis niinku varmaan joku silikonitissi tuntuu tuolla.
She said that it feels like a silicone tits. I think. I get that. Yes, I can understand that reference. Okay. Fair. I don't know. You wanna come feel? Tuo akvaariokierretty oli aika siisti. Tykkäsin ihan sikana. Siellä oli kaikenlaista. Täällä on niinku kaikki on semmoista niinku, sit kun tehdään, niin tehdään vimosen päälle. Ja on tosi hyvän näköistä. Mutta sitten kolikon kääntöpuolena, niin olisi kiva jotain, niin esimerkiksi joku muisto, joku teepaita tai joku ostaa, niin teepaidat, niin jotain $50, niin ei pysty. Odotellaan porukka kasaan ja lähdetään sitten tähän johonkin syömään. Sitten se onkin hetken päästä jo game time. Otettiin ratikka. Lähdettiin tonne downtowniin kattoo jo sitä ruokapaikkaa. Ja kyllä ainakin väitti, että tää on ilmanen. Mut kyllä tossa nyt ainakin joku lippuhomma tuo. Että en ihan niin tiedä, että onko tästä... En ole ihan varma, että onko tää loppujen lopuksi ilmanen, mutta ei meillä ainakaan mitään lippuja ole. Oliko toi sun lempipesäpallojoukkue? Ei. Okei. Mun lempparijoukkue on Minnesota Vikings. Henri, käypä kysyä sitä, syökö nyt on en. What you want, what you gonna do? Tiedätkö biisi? Tämä on? Niin. Joo. Niin, pitäisi olla parimmaisen mukaan sitten. Mä oon panolla. Voi vittu. Joo, anna olla. Anna olla vaikka. Nyt ollaan mertsikaupassa käyty ja pelipaidat laitettu päälle. Popula. Tietysti. Ja tuotellaan. Mesetsi hetken päästä päästään sisään. Tässä on ainakin kaikki. Let the games begin. Hello, Bolts Nation, and welcome to Amalie Arena. For your safety, our staff will conduct security screenings as you enter the facility. Should you have any medical conditions that could be impacted by a security screening, please communicate this information to our staff. Se on oikein päin. Meteli on aivan mieletön. Meidinkin on aivan mieletön. Ei vaan. Tuotellaan tuota toista porukkaa. Tuossa oli vähän hankaluuksia once againin sisääntulon kanssa. Vähän me tajuttu, ettei tänne saa reppujen kanssa tulla, niin no joutu lähteä osa takaisin sitten. Meikäläisen manbagi kyllä kelpasi. Mutta nyt vaan venaillaan toista sakkia, että ne tulee nyt sisään ja sitten lähdetään varmaan katsomaan, missä meidän paikat on. Oi veljet, oli melkoinen eka erä. 4-2 Blackhawksille. Se on positiivista, että ainakin tää on jännä peli. On täällä kyllä mua huimaa. Ne ollaan niin korkealla. En mä koskaan osannut ajatella. Aika siistiä. En sitä sano. Passionate chefs have teamed up with local partners
Polvet on aika kovilla isolla pitkällä miehellä. Täällä ei ihan hirveästi jalkatilaa. Voitetaan nyt. Joskus saatais tohon kakkoserään, niin tehtäis 3 maalia. Vastustaja ei tee yhtään. Siihen me pyritään. Ei. Huppari tosta nyt. En osta kalliita huppareita. En mä halua ostaa kallista huppareita. Päälliköllä. Mitä sitten? Niin. Vittu sitä ei. Peli ohi. Ei vakuuttanut. Meni niin sanotusti vihkoon. Totaalisen vihkoon. Me oltiin melko varmaa, kun lähdettiin kattoo, että tää on läpihuutojuttu. Ei ollut. Mutta tästä jäi käteen hieno lippis ja vähätiiton pukkarille haiseva paita. Se on nyt tässä mun teepaidassakin se tuoksu. Peli oli paikkapaikoin viihdyttävä, mä sitä sanon. Tämä oli ihan kiva seurata. Ensimmäinen 10 minuuttia oli hyvä. Sitten jotain tapahtui. Sitten kaikki meni pyllylleen. Ei nyt riittänyt tällä kertaa. Sille ei voi mitään. Ensi kerralla sitten uudelleen. Harmittaako sua? No ei mua harmita. Tuli monta maalia. Kyllä sua harmittaa. No mua vähän. Niin, sano paljonko sua nyt harmittaa. No, voisi varmaan ostaa sen toisen joukkueen paidan. Noniin. Harmittaa, joo, tosi paljon. Haluaisitko sä ostaa Black Hawksin paidan? Sanoinko taas väärin? Otetaan vielä kerran. Haluaisitko sä ostaa Black Hawksin paidan? No en tiedä. Tuli nähtyä, tuli koettua. Nyt lähdetään kotiin päin. We lose Mike? He lives on a lake and he has a pontoon boat. Uh-oh. Pitipä muuten sitten sellainen vinkki vielä sanoa, että jos tuutte kattoo lätkää Tampaan, niin ajakaa tänne akvaariumin, Florida Akvaariumin parkkipaikalle. Täällä oli aika hyvin tilaa. Tää maksoi yhdeltä autolta koko päiväksi $10. Ei kauhean paha. Ja tää on ihan kävelymatkan päässä. Täälläpä on sitten semmonen homma, että täällä on vähän ruuhkaa. Ja niin kuin näkyy, niin tämä minun punakka sävy naamalla on edellä menevän jarruvalot. Me ollaan menty, tunti ja me ollaan edetty ehkä 10 mailia. Ruuhkat. Kello on 11:30 yöllä, niin täällä on ruuhkat. Mutta ei se haittaa, kyllä me ollaan joskus kotona. Sieltä veti helvetti, ei ollut helvetti, mutta tää on tämmöstä täällä. Justiinsa puhuttiin, kun lähdettiin Tampasta ajaa, että täällä Amerikassa on kiva, kun täällä on sellainen, kun loppupeleissä kuitenkin tää liikenne on sujuva. Mitä kauhean sujuvaa nyt oo ainakaan. Ei tää haittaa. Mä voin tästä kuvata vielä vähän niin kuin tätä, mitä tää meininki on. Tämmöstä vauhtia me mennään. Ja ollaan menty tunti. Välillä ei mennä ollenkaan. Niin. Mutta täysi respekti meidän kuskille. Henri on vetänyt hienosti. Noin, sieltä hurjapää tuli. Noin. Tämä meni hienosti.
Eikö se käänty? Eikö Sami mennyt tonne? Käänty tonne oikein. Sami on tossa edessä. No niin, nyt päästiin jatkaa matkaa. Nyt ei enää ole kuin 24 minuuttia navin mukaan matka. Nyt tää menee vähän jouhevammin tää reissu. Tässä näette koulukiusaajan. Ilo matkustaa tämän herran kanssa. Hän tekee toisen allergiasta kauhean numeron. Näytti justiin tuossa luvattiin, että voidaan Henrin kanssa pelastaa. Jos mä saan allergisen reaktion kalasta, niin siihen ei auta, että sä kuset mun kintuille. Eikö niin se oli se piru meduus? Meduus. Joo. Nyt meni meduusa ja alligaattori sekaisin. En nauranut.